Sain raitahännän kiinni ja annoin hänelle Grisistä saamani tiedot. Puolet minusta halusi läiskeä sen virneen naamalta, mutta toinen puoli halusi puhua. Työskennellessäni yksin parin päivän ajan olin saanut ajatella ja olin tajunnut pari asiaa. Sly ehkä valehteli minulle koko ajan Pariisissa, mutta olin valehdellut myös itselleni. Sydämessäni tiesin, että jokin oli vialla, mutta en halunnut myöntää sitä. Halusin uskoa hänen muuttuneen ja että minä olin muuttanut hänet. Mutta Sly oli kuka oli ja se oli vain hyväksyttävä. Vaikka tämä hullu aikamatkustelu olikin antanut minulle uuden näkökulman myös siihen. Ennen olin aina Slyn perässä, tullen rikospaikalle vasta jälkeenpäin. Mutta nyt, kun olin taistellut hänen, Bentleyn, Murrayn ja esi-isien rinnalla, olin alkanut kunnioittaa häntä. Emme me niin erilaisia ole. Me molemmat haluamme oikeutta. Haemme sitä vain lain eri puolilta. Kysymys kuuluukin, voinko elää sen kanssa? Totta puhuen en tiedä. Mutta nyt ehkä riittää, että näen asiat hieman selvemmin. Ja että meillä on yhteinen vihollinen Le Paradox. Sillä en lähde minnekään, ennen kuin se haisunäätä on telkien takana. No niin, morjesta vaan YouTube, sään on Hunri täällä jälleen kerran Slain ihmeessä maailmassa näkyä. Me saatiin Carmelita takaisin tänne. Joo, käydään katsomaan, mikä meidän seuraava tehtävä on. Tässä paikassa on ihme paljon näitä tehtäviä, vai tuntuuko musta taas vaan siltä? En tiedä, kun se länsi tuntuu suhkot lyhyeltä, mutta tämä taas on tuntunut suhko pitkältä. Mistä se johtuu? Ei mitään haju. Mutta vaan me juoman. Oho. Kukaan ei tiedä, mitä tää on. Ei nyt, se on kokista. Todii. Elikkä nyt on operaatio sitten. Joo. Eli se ei ollutkaan niin. Sä just oli, että joo, onpa paljon tehtäviä. Ei kun siinä on enää yksi jäljellä. Joo, mennään sinne. Otetaan tuosta ensin pikkusta lainaa. Koska täällä on kaksi tämmöistä jollakin arvotavaraa. Oho, papapapapa. Älä se nyt tollain käännyskellä. Hei, väärä. Niin joo, täällä ei ole mitään arvokasta. Täällä on vain 100 ja 200 itemeitä. Kun niissä muissa mapeissa on niitä 500, niin mä luulen, että meidän kannattaa hankkia rahaa siellä. Jossain muualla. Täällä on vaan keihäänkärki. Joo, mennään sitä toi keikka nyt. Eli tosta vaan. Se on tossa. No. Noin. No niin, on aika hoidella Gris. Se tyyppi on vaaraksi aikajatkumolle. Taiteesta puhumattakaan. Ja nyt on aika pistää peli poikki häneltä ja luolamaalaus väärentämöltä. Suojatoimia on ilmeisesti jo lisätty, joten meitä taidetaan odottaa. Mutta Carmelidan ansiosta meillä on koko vuori tukikohdan piirustukset. Joten kun pääsemme sisään, löydämme munasammiot ja teemme niistä kokkelia. Vähän munaa huumoria. Sitten Bob, sinä kiipeät päägeneraattoritorniin ja avaat paineventtilit katkaistaksesi sähköt. Sen pitäisi aiheuttaa tuhoisa ketjureaktio järjestelmässä. Murray, tässä vaiheessa etsiydyt pääkytkimelle ja varmistat, ettei kukaan käynnistä järjestelmää uudestaan ennen kuin vahinko on tehty. Joudut tietysti käyttämään nyrkkeilytaitojasi vartioihin, jotka tulevat tiellesi. Sen jälkeen järjestelmä on käytännössä tuhottu ja voimme aloittaa karhun metsästyksen. Sly, sinun tehtäväsi on hoidella Gris, kun löydämme hänet. No, siinä suunnitelma. Tiedätte kaikki, mitä pitää tehdä. Joten menoksi ja laitetaan karhu jäihin. Jep, ja vähän munahuumoria väliin aina. Jep, eli tosta noin vaan pigveillä turpaa, koska se rasitti mua, koska se suunnitti jotakin pahaa. Samalla kuin ne vyötiäiset. Pingvinit ja vyötiäiset. Se on tätä eläinmaailman pohjisakka. Tänne. Oho. Ja tästä ne ja pingviini.
sisään. Carmelita, sinä menet Marien kanssa. Sly, sinä tulet Bobin ja minun mukaan. Carmelita, oletko varmasti kunnossa? Tietenkin. Miksen olisi? No, olisi ikävä, jos saisit flunssan tai jotain. Istumalla toisessa korissa. Ei hätää raita häntä. Sokkipistooli pitää minut lämpimänä. Lol. Juu. Nyt saadaan keikan kävijäkäs väärässä peikalla. Joo, kyllä. Siellä on kaikkea kiva ostettavaa, mutta kun rahaa ei ole vielä. Mutta sitä hankitaan. Todii. Odottelimme vain tämän pienen lataushetken, että tämä keikka saa latauduttua ja sitten mennään suoraan asiaan. Noniin, pentillä. Minä jään tähän. Minä tuhoan nuo munasammiot ja sitten tulen kohtaamispaikalle. Pitäkää viestintäkanavalle auki. Nähdään myöhemmin. Okei, Bentley. Ole varuillasi. Aina, Sly. Aina. Aina ollaan varuna. Inotaulut. Aavis. Ei täällä ole mitään. Kuvitteet vaan. Vai onkos mulla niitä uniammuksia käytössä? Onhan, ne teistä taas toimiko nytte? Hyvin, Sammo. Miten tehdään näin? Ei kun ja... Niin jo. Sitten mun pitäisi niinku aina vaihtaa tosta noin räjähtäviin ammuksiin, jota tässä ei räjähtää pommia. Ja sitten räjäyttäis. Joo. Helpompaa vasta niikata taakse räjäyttä. Jos avaan nuo mäntä ventiin, no. Niin niiden pitäisi toimia hitteinä. Hekkonen, mikäs se nappula olikaan? Hei. Tossa. Ja se oli kolmio, kyllä. Katsellaan vähän ympärille, jos siellä on joku hidden juttu. Mutta ei ollut. Tästä ylös. Ja sitten hypätään liian aikaisin, mutta ei se haittaa, me selvittiin silti. Wow. Wow. Ja näin. Pitää mennä tuolla munahissillä. Munahiss. Ai ku. Justiinsa sopivasti tässä tämmönen kiva piilo. Niin, yletys siellä. Noni. Mikä tee? Meripikafossili. Ei onnistunut. Boom, chakalaka. Mistä siellä toinen? Mistä siellä kolmaskin? Vielä yksi. Ja se ei kuollu. Ai niin joo. Ok, eli tolla lailla hoidetaan noin. Täältä saadaan kivat pikkurahat. Jos tuhoan tuon munasammion, niin huoltosilta nousee varmasti.
Sammiot näyttävät toimivan tuulivoimalla. Jos tuhoan nuo siivet, niin se sammuu. Tämä homma sopii räjähden nuolilleni. No. Eikö? Mikä mun pitää ampua? Eikö jää? Se viimeinen kyllä ei osunut lähellekään. Aika paljon antaa anteeksi tää peli, mutta ei se haittaa. Päästään tähän etenemään. Ei tarvitse 10 minuuttia ampua tota. Noin. Sut mä voisin myöskin mosauttaa. Ja sitten päästä häksäämään. Hetkone. Ei se oo mitään, se on jännä ovi. Mä veikkaan sinun ovi, se näyttää ovelta. Meittää taas näitä. Mä jotenkin arvasin, että se on vuorostaan tällainen juttu. Oho. Lekolo. Oho. Toinenko? Oho, mennään vähän pitkäksi. No siitä läpi ja no osu siihen. Kiitos. Vähän mentiin ulkosyrjän kautta, mutta ei se haittaa. Jep, sitten. Mitäs seuraavaksi? Oho, meillä on he kolmasosa pelin naamioista. Huomasin tässä. Tällaisen hienon havainnon. Mites nää menee? Joo. Minä menen niin kuin ajattelinkin. Joka toinen aina alas. No, sinnehän on matkalle. Musta ei saa tulla kilpikonnapannukakkua. Ei sentään munakasta. No, nyt tuli pari dinouhria, mutta... Ampua lisää räjähdyn nuolia. Ammutaan sitten. No. Luppista. Siitä niin... Bang. Joo. Nurmi on tuolla, Bob! Etsi venttiilin suojat ja avaa ne katkaistaaksesi sähkötuotannon. Kyllä, reitti on vaarallinen, mutta jos joku siihen pystyy, niin sinä. Hyvänään, Petli! Nähdään huipulla. Onnea. Joo. Mä olen havainnut, että tässä mapissa on suhko paljon munahuumoria. Ainakin Bentti osalta. Hyvin olisin kerennyt, mutta oli liian varovainen. Kipi. Siinä pois tieltä ja sitten tästä läpi. Niin paljon tulta. Mitäs tää sitten? Tuo nurkassa on pieni turvapaikka. Joo.
tästä alas. Oho, ei noi alas, ei noi ylös. Hei! Meinas mennä pitkäksi. Toi alapaikka tuo taisi, että siellä olisi jotakin jännä. Täällä näin. Jep, täällä on jännä. Pistä. Noin, sit vielä viimeinen tosta noin. Jaa, että juoksutehtävä. Aikaa ei ole hukattavaksi, Sly. Käytä loikkaa päästäksesi tuonne korokkeen, mutta tyrmää parkkiin. Eiku... Vop. Hetkona. Aijaa. No, katsoin etäisyyden väärin. Ja noin. Sitten liides kellään. Oppista. Ei, mä haluun sen. No, haetaan toi silti. Op. No niin, nyt päästiin tarpeeksi korkealle ja sitten otetaan tuo ja mennään takaisin. Noin. Aha, ne olisi iskenyt. Vai mitä? Hei, sehän oli melkein kohteliaisuus. Kelpaa. Hyvin hoidettu, Sly. Kiitos. Nyt etsitään Murray. Huh! Tiesin, että olisi pitänyt kääntää vasemmalle. Siitä tulee hauskaa. Aika paljon tuskaa, kun Cooperin jengiä murskaa. Please! En todellakaan päästä sitä nuijaa pakoon! Hommi kertyy! Murrayllä on kanat ylittävänä ruoja! Murray! Tarvitsee apuamme! Odottakaapa nyt! Murray hoitaa tämän! Mitä? Joo, käyhän se! Bentley on oikeassa.
Virtahepo voittaa. Mitäs täältä löytyy? Vaaleanpunainen painajainen. Usko pois! Et näe unta! En jaksa teitä Cooper-tyyppejä. En Leparadoksia, en ketään. Minä en ole muuta halunnut kuin luistella. Tein kaiken tämän, jotta saisin luistella. Selvä se. Ei se ole selvää. Tiedättekö, miksi Chris rakastaa luistelua? Se on puhdasta. Ei muuta kuin minä ja jää. Ei ongelmia, ei sotkuja, ei huolta. Pennusta lähtien vain silloin olen ollut todella vapaa. Ja nyt te Cooper-tyypit tulette ja tuhoatte unelmani. Ei tule onnistumaan. Parempi tarkastaa käsikirjoitus, paksukainen, koska Chris näyttää, miten luistellaan oikealla tavalla. Tämä ei kauaa. Lopet. Au. Kylmää kyyti. Sinä et tee junaa killista. Aijaa. Okay, totta kai tähän liittyy tällainen. Mä melkein arvoin sitä. Imbere 3-4. Aijaa. Se oli ympyrä. Hirmeen rölli. Älä nyt viitti tulla minnekään. Mitäs noin saa väistetty? Kudittaa 3. Ei kun juu. Melkein saatiin se sieltä. No. Melkein kerkäsi hyppäämään. Saatiin siitä onneksi vähän HP:tä. Jop. Enkö mä sit kerenny sitä muka? Ei sitten. Jop. That's slow-mo. Noin. Sori, jos mä oon suhkot hiljaa. Mä koitan pikkuisen fokussa. Oho. No.
Osuko mukaan? Hacks. On sit viimeinen vielä. Noni. Neljä kolme. Yritä pysyä perässä, pikki tyyppi. Luuletko voivasi luistella tähän? Oliko siinä kaikki suuri sulla? X kolme ja neljä. Pärjääkö näille liikkeelle? Ei tarvitse avun myös. Mörin liikkeet. Yritä pysyä perässä, pikki tyyppi. Noin. Sit heitää se seinään ja vähän hoidetaan. Viet sen pinkin irti sinusta. Oho. Täältä tulee Chris. Hop. Entä tulen minä? Wow. Wow. Sitä en tee junaa killistaa. Tuosta välistä. Au. Anni, tuu nyt sieltä sitten. Wop. Tule sitten. Vau. Wow. Älä noin kovaa tuu. Wow. Ok. Speed hacksi. Wow. Nonni. Ensimmäinen kuolema vastattu. Sitten. Joo, tule sitten. Ihan rauhassa. Takaisin kouluun törppä. Hop. Täältä tulee Chris. Sitä et tee junaa kiinnittää. Tuosta välistä, noin, ja tuosta, ja tuolta välistä, ja no niin, tuli vielä kerran. Sitten se liukuu, ja sit seuraava taitaa olla se, että se tiputtaa ne. Ei kun tää on tää speed hack. Au. Hyvä, tässä. No. No. Mä olin jo pois tässä alueelta. Tää nyt ei mene niinku elokuvissa. Totta kai se jää yhtä lyöntiin vaille. Sekin jäi sieltä yhtään tivaalle. Kyllä mä kerkeen vielä lyömään toi kerran, pakko kerät. Noni, jes. Sitten, ympyrä ympyrä X. Luuletko voivasi luistella tähän? Katsotaan, pärjätkö näille liikkeille niitä? Musta tuntuu, että nää kaikki on nyt kysymysmerkkejä. 3, 4. Yritä pysyä perässä, pikki. Noin, sit vaan tää vielä kerran seinää ja sitten muutaman lyönti siitä. Riittääkö tää? Joo, se oli siinä. Au. Loistavaa, Murray. Olit loistava! Suoritus oli kympin arvoinen, kaveri. Nimenjään Murray! Kiitos vain!
Ehkä tällä paikkaan viimeaikaiset mokat! Murray, kaikki tekevät virheitä. Sitä sattuu, mutta se ei haittaa, koska olemme tiimi. Ja me voimme luottaa toisiimme. Siksi meitä ei voiteta. Joo, sitä samaa. Tänään olit sankari, Murray. Äläkä unohda sitä. No joo. Hei, nyt on nälkä! Toiko kukaan syötävää? Ranskalaisia? Pizzaa? Jotain? Eikö edes omenaa? Ei saanut Murray ruokaa. Voi voi. Karmeliitta oli rauhoittunut, mutta ei ollut vielä antanut minulle anteeksi, minkä ymmärsin hyvin. Hän ei todellakaan halunnut liittyä rosvojoukkoon, sillä se soti kaikkea sitä vastaan, mitä hän edusti. Arvasin, että se oli vaikea päätös, mutta lopulta hän tiesi, että se oli ainoa tapa, jolla hän voisi pidättää Le Paradoxin. Dimitri oli iloinen vihdoin kuullessaan meistä. Sanoin pelänneensä, että kamuilta sulaa naamat, mitä se ikinä tarkoittikaan. Hän osoitti meidät seuraavaan kohteeseen keskiaikaiseen Englantiin. Ja kuten kävi ilmi, Grisin kruunun avulla pääsimmekin sinne. Joten vaikka tämä jääkausi juoni olikin selvinnyt vahingossa, onni oli meidän puolellamme. Ja lähdimme itse varmoina, valmiina kohtaamaan mitä ikinä eteemme tulisikaan. Juu, ja me palataan seuraavan kerran Slime pari. Se on moro! Tulimme vanhaan Englantiin etsimään esi-isääni Sir Gareth Cooperia, joka perusti Cooper-ritarikunnan. Valitettavasti löytämämme oli kaukana Ylvästä. Sir Gareth oli päätynyt esiintyjäksi paikalliseen sirkukseen, narriksi, naurettavine asuineen kaikkineen. Le Paradoxin rikollinen löyhkä tuntui aivan kaikkialla. Emme tienneet, mitä oli tekeillä, mutta se ei ollut mitään hyvää. Mikä pahinta, meillä ei ollut vieläkään tietoa Penelopesta. Bentley ei antanut sen näkyä, mutta arvasin, että hän on huolissaan. Toivottavasti löydämme vastauksia, mutta ensin menemme sirkukseen. Sly Cooper and the gang in. Of mice and... Meksu. Meksuit.